lyhyesti tietenkin täytyy aina mainostaa omaa organisaatiota. On sinänsä tosi hienoa saada työskennellä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksessa, joka on noin 1000 henkilön organisaatio, hyvin laaja-alainen, joka pyrkii tavoittelemaan nimenomaan suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan kestävyyttä ja tukea sen kehitystä, kehittää interventioita ja niin poispäin, varautua terveysuhkiin. Et me ollaan niin kuin melkein kohdusta hautaa, niin me katsotaan ihmisen hyvinvoinnin ja sosiaalipuolen ja kaikki koko elinkaari. Ja sitä kautta myöskin se on niin kuin tukemassa näitä erilaisia painopistealoita, mitä itsekin me pyritään kehittämään. Meillä on hyvin laajalaiset sidosryhmät sekä kotimaassa että kansainvälisesti. THL on tehnyt aktiivisesti yritysyhteistyötä jo pitkään rokotekehitysten osalta, mutta myöskin monissa muissa asioissa meillä on aika paljon THL Biopankillakin projekteja. Ja monet näistä, ehkä kun katsottiin mitä kasvualastrategiaa, miten niitä mittareita, ihan kommenttina Mikolle, niin välttämättä ne kaikki mittarit ei niin kuin tavoita oikeasti sitä tekemistä, mitä THL:ssäkin tehdään tällä sektorilla. Jos mitä tämmöisiä biopankkiprojekteja, niin ne ei ehkä näkynyt noissa luvuissa. Sitten toisaalta taas meidän rekisteripuolella on analytiikkaa kehitettyä, on paljonkin yritysyhteistyökuvioita, niin siinä mielessä se ei niin kuin ehkä suoraan siinä näy. Ja nyt kun käytin itse asiassa kommenttipuheenvuoron Mikon puheeseen, niin mä itse ajattelisin myöskin sitä, että tällä sektorilla ei ehkä tehdä pikavoittoja. Että mitä mä oon seurannut, kaikki nämä hyvät lafkat on niin kuin kehittynyt ja laajentunut mieletöntä vauhtia. Meillä on tosi paljon uusia startuppeja. Myöskin teknologiapuolella on tämän bioteknologian kehittyviä startuppeja ja samoin niin kuin Meilahden kampuksella on niin kuin High Life-yksikössä on erilaisia poikkitieteellisiä, vastauksena Arhon kysymykseen, poikkitieteellisiä opiskeluryhmiä, postdoc-ohjelmia ja muita vastaavia ja paljon niin kuin sellaista kansainvälistä työtä, niin siinä mielessä ehkä tämä on hirveän vaikea mitata, että jotenkin mä kuvittelisin, että jos nyt vaikka FinGenissä pyritään vasta tunnistamaan uusia mahdollisia kohdemolekyylejä tai löytämään niin kuin näillä analyyseillä uusia mahdollisia terapeuttisia alueita, niin kyllä siinä ehkä kymmenenkin vuotta helposti menee ennen kuin sieltä oikeasti alkaa näkyä ne hyödyt. Et jotenkin itse uskon siihen, että, ja olen nähnytkin mun mielestä tämän näiden vuosien aikana, että tämä tekeminen on tiivistynyt tosi paljon. Tässä tehdään valtavasti yhteistyötä tällä kentällä ja sitä on vaikea mitata. Et tietysti jos odottaa jotain vallankumousta, niin sitä ei ehkä näe, mutta että itse näen, että ollaan saatu niin kuin diesel raskas juna liikkeelle hitaasti ja se menee tasaisesti nyt eteenpäin, niin sillä lailla on kyllä itse hyvin positiivinen oikeastaan, että mun mielestä kasvustrategia on saanut paljon hyvää aikaa. No THL Biopankki tosiaan 5 vuotta sitten perustettiin, kutsumme itseämme tämmöiseksi Next Generation Biobankiksi, koska meillä on paljon omikkaa dataa ja pyritään kehittämään myöskin tulevaisuuden tutkimuskysymyksiin vastauksia ja mahdollisuuksia kehittää sitä infrastruktuuria. Ja meillä on niin pitkä perinne muun muassa genomiaineistojen käsittelyn osalta. Meillä on tällä hetkellä yli 100 projektia, 10 yritysprojekteja. FinGen on tietenkin suurin yhteistyöprojekti, mutta myöskin paljon tarjotaan alusta kasvaville startup-yrityksille, jotka haluaa validoida esimerkiksi niiden teknologiaa. Ja me kanssa uskotaan vahvasti tähän yhteistyöhön. Tämä ei ole mitenkään tyhjentävä kuva meidän yhteistyöverkostoista. Meillä on sekä kansainvälisten että kotimaisten tutkimusinfrastruktuurien kanssa yhteistyötä toisten biopankkien kanssa. Ja myöskin itse katson, että mistä niin kuin Medafconin kaltaiset data-asiantuntijayritykset antaa tosi paljon lisäarvoa yrityksille. Että ei meillä myös biopankissa pystyttäisi tarjoamaan näitä projekteja, vaan tavallaan me ollaan infrastruktuuria ja sitten se lisäarvo tulee tästä ekosysteemistä. Ja se on mun mielestä hienoa ja sitä mielellään ollaan tukemassa. No, tämä kuva lähinnä kertoo, haluan niin kuin tällä lähestyä ehkä tätä toisiolain ongelmaa, että meillähän on hirveästi erilaista dataa biopankeissa. Ja niitä tarvitsee linkata myöskin rekistereihin. Ja esimerkiksi THL-näkökulmasta niin meillä on ollut tutkijoilla on ollut tosi vaikeaa, että jos ne haluaa biopankkiaineistosta, meillä on hienoa genomidataa, omikkadataa, meillä on lifestyle-dataa, meillä on vaikka minkälaista tietoa. Mutta sitten kun tarvittaisiin niitä ratkaisevaa tietoa myöskin myös Kelan rekistereistä, THL, Hilmosta, syöpärekisteristä ja muualta, niin se on se pullonkaula ollut. Meillä saattaa yli vuoden kestää ennen kuin tuutivat, me saataisiin biopankkipäätös tehtyä kuukaudessa, niin rekisterilupien saamisessa voi mennä vuosi. Ja erityisesti nyt kun GDPR oli tulossa voimaan, niin silloin tietosuojavaltuutetun toimisto oli aivan jumissa. Ja kun tämä kansalliset rekisterilait edellyttää, että THL rekisteriaineistojen käyttöstä pitää aina saada tietosuojavaltuutetun toimistosta, tai heille pitää varata tilaisuus tulla kuulluksi, niin se kuuleminen kyllä sitten on kestänyt. Ja se on ollut tosi hankalaa monissa projekteissa, ja se on tietysti kääntynyt vähän biopankkejakin vastaan, että eihän tämä homma toimi teidän kautta, mutta siitä siis ei ole kysymys, vaan siitä, että tämä lainsäädäntö on niin sekava, että tutkijan pitää biopankkihakemuksen lisäksi hakea tehdä joka ikiseen rekisterinpitäjään, Kelalle, Väestörekisterikeskukseen, Tilastokeskukseen, THL:ään omat rekisteriluvat. Ja tähän me ollaan nimenomaan toivottu nyt sitä, että toisiollakin helpottaisi tätä. Heti kun se tulee esimerkiksi voimaan, niin musta tuntuu, että monet meidän
asiakkaat on tyytyväisiä, koska esimerkiksi se suoraan lainsäädännöksen nojalla niin tietosuojavaltuutetun kuulemiset raukeavat, vaan THL voi silloin tehdä päätöksen näistä THL:n aineistojen käytöstä, niin se tietysti helpottaa ja nopeuttaa tätä. Ja suomalaiset biopankit, meitä on 10 biopankkia, joista on kaikki yliopistosairaalat on perustanut oman biopankin. Lisäksi on Keski-Suomen, tai siis semmoiset niin lääketieteellistä opetusta tarjoavat yliopistosairaalat ympäröivien sairaanhoitopiirien kanssa. Lisäksi on Keski-Suomen biopankki ja sitten nämä tämmöisen kansallisen tasolla toimivat niin kuin hematologian biopankki, joka aloitti toimintansa jo paljon ennen biopankkilakia. Sitten on veripalvelu perustanut oman biopankin ja tietenkin meidän THL-biopankki, jolla on pitkät perinteet kerätä ja koota aineistoja. Ja sitten yksityisenä toiminnan Suomen terveystalon biopankki. Ja me ollaan tehty kaikki biopankit yhteistyötä jo yli 10 vuotta tämmöisen eurooppalaisen konseptin kuin bebemeri.fi puitteissa ja pyritty niin kuin Euroopan tasolla hakemaan ratkaisuja IT-hän ja laatuun ja muihin asioihin. Eli se työ on jatkunut tässä koko aika niin kuin hyvässä yhteistyössä. Sen lisäksi niin 1,5 vuotta sitten perustettiin tämä Suomen biopankkien osuuskunta, FinBB. Sen perusti ensin sairaalabiopankit, mutta nyt myöskin viime viikolla 4.4. niin THL:lle kirjoitti yhteistyösopimuksen siitä, että myös THL-biopankki liittyy osuuskuntaan nyt sitten ensi vuoden alusta. Ja toivottavasti saataisiin myöskin muut biopankit tähän niin kuin integroituu paremmin tähän, ihan tähän hankintojen suunnitteluun ja muuhun. No näitä keskeisiä biopankki- ja rekisteritutkimuksen lakeja, niin listasin tästä nyt 4 keskeistä, joista tietosuojalaki on tullut jo voimaan 1.1. Sitten on tämä paljon puhuttu toisiolaki, jonka voimaantuloa odotetaan kovasti. Ja sitten meillä on tulossa myös genomilaki ja biopankkilaki, ja nämä kaikki tavallaan tämä toisella vaikuttaa tähän tutkimusskeneen. Voisin listata vielä parikymmentä muuta lakia, jotka vaikuttaa tähän näin, mutta en säästän teidät yksityiskohdilla. Mutta meillähän on ollut potilaslakia, asiakaslakia, julkisuuslakia, näitä rekisterilakeja ja muita, mitä sitten muutetaan ja kumotaan. Että näitä on kyllä tosi paljon ollut, ja sen takia tämä näyttäytyy hirveän vaikeana tietysti tutkijoille, ja ei tämä kyllä täytyy sanoa juristillekaan ihan kauhean helppoa ole. Jos mennään tietosuojalakiin, niin tämähän täydentää ja täsmentää EU:n tietosuoja-asetusta kansallisesti. Ja Suomihan oli jo silloin, kun GDPR siis tätä EU:n tietosuoja-asetusta oltiin niin kuin neuvottelemassa, niin Suomihan vahvasti ajoi tutkimuksen etuja ja sitä, että voidaan pitää tutkimuspoikkeuksia edelleenkin. Ja nämä on nyt integroitu tänne tietosuojalain 31 pykälään. Ja toisiolaissa on viittaus tähän tietosuojalakiin. Eli toisin sanoen tutkimuksen ympäristöön vaikuttaa toisiolain lisäksi myöskin tämä tietosuojalain tieteellistä tutkimusta koskevat säännökset vähintään. Sen lisäksi tietenkin voi tulla sitten mahdollisesti biopankkilain säännöksiä ja sitten tutkimus, esimerkiksi kliinisten lääketutkimusten osalta on tulossa uusi kansallinen laki myöskin syksyllä ja sitten toinen tutkimuslaki, joka on muuta kuin kliiniset lääketutkimukset. No, tietosuojalaissa on tutkimuspoikkeus ja siellä mahdollistaa sen, että monta kertaa saattaisi olla hankalaa tarjota tutkimusympäristössä rekisteröidylle oikeus päästä tarkistamaan tietoja. Tämähän oli meillä nykyisessä lainsäädännössä se, että niitä saisi korjata niitä tietoja tutkimusrekisteristä tai voidaan, että tutkittava ei voisi rajoittaa näitä oikeuksia tai voisi vastustaa käsittelyä. Niin nämä on sellaisia, mistä voidaan poiketa tutkimustarkoituksessa, jos tutkimusryhmä pitää sitä tarpeellisena. Mutta silloin, minulla on oikeastaan tuo väärässä järjestyksessä, mutta silloin näitä poiketa voi tästä näistä oikeuksista, vaan silloin, jos niiden rekisteröidyn oikeuksien toteuttaminen vaarantaisi jollain tavalla sen tutkimustarkoituksen. Ja esimerkiksi pseudonymisoituun aineistoon ei tarvitse tarkastusoikeutta tarjota, varsinkaan silloin, jos biopankista on annettu aineisto jollekin ulkopuoliselle taholle, niin sitä ei tarvitse pseudonymia rikkoa, vaan sen takia, että pääsisi sinne tutkimusaineistoon. Ja tietysti nämä klassiset edellytykset, että täytyy olla tutkimussuunnitelma, vastuullinen henkilö, tietoja ei saa paljastaa ulkopuolisille henkilöille. Ja sitten jos poiketaan näistä tutkittavien oikeuksista, niin silloin täytyy myöskin tehdä tämä tietosuojavaikutusten arviointi ja toimittaa se tietosuojavirastolle ennen käsittelyyn ryhtymästä. Tässähän oli ensin tässä tietosuojalaissa, että pitäisi 30 päivää ennen käsittelyyn ryhtymistä toimittaa TSV:lle se, mutta sinänsä niin kuin ilahduttavasti perustuslakivaliokunta katsoi, että tässä poiketaan liikaa tieteen vapauteen ja poisti sen määräajan. Eli riittää, että sen vaikka edellisenä iltana pudottaa postilaatikkoon. Ehkä voisi ajatella, että ei se tietysti riippu, jos on vaikea asia, niin tämä tietosuojavaikutusten arviointi on sinänsä todella hyvä harjoitus, että
Että kyllä se niin kuin pakottaa kaikki tutkijat. Meillä on hyvin rutinoituneita tutkijoita, jotka ymmärtää tietojen käsittelyä, mutta sitten on paljon sellaisia, jotka ei oikein niin kuin hallitse sitä, että mitä ero on anonymisoidulla tai tunnisteellisilla tiedoilla ja kuka käsittelee ja missä ja onko ne, niin kuin, onko ne omalla kannettavalla vai onko ne niin kuin organisaation tämmöisellä suojatulla serverillä. Niin toisin sanoen se tekee se vaikutusten arviointi, ei ole mikään hirveän iso duuni. Mutta mun mielestä se kannattaa tehdä, oli siihen pakko tai ei. Ja tietysti tilanteissa siihen riippumatta tästä, niin oikeastaan niin kuin jo pakot, niin kuin on syytä tehdä se muutenkin sitten jo tietosuoja-asetuksen muiden säännösten johdosta. Ja mä halusin nostaa nyt sitten tähän tämän myöskin, tämän, mikä on tieteellinen tutkimus nyt tämän hetken tulkinnan mukaan, että tämä herättää paljon kysymystä. Ja tämä on tuolla GDPR:ssä määritetty, että silloin kun lähdetään soveltamaan tietosuoja-asetusta, niin silloin tämä tutkimus tarkoittaa asetuksen soveltamista varten niin pitää tätä käsitettä tulkita laajasti niin, että se tarkoittaa myös teknologian kehittämistä ja sen esittelyä, perustutkimusta, soveltavaa tutkimusta ja yksityisin varoin rahoitettua tutkimusta. Tämä on sellainen niin kuin tietynlainen, aina saa niin kuin jakaa mielipiteitä, että kuinka laajalle se tutkimus menee vai koska se alkaa olla kehittämis- ja innovaatiotoimintaa. Ja tämä on yksi ehkä näistä niin kuin tämän uuden toisiolain vaaran paikoista, että miten tätä lähdetään tulkitsemaan ja soveltamaan. Ja tuon vaikutusten arvioinnista, niin mä nyt en oikeastaan siihen sen enempää. Siinä on muitakin poikkeuksia, jos milloin se ei ole tarpeen, esimerkiksi jos on muita perusteita käsitellä, mutta nämä, ehkä nämä juridiset yksityiskohdat voi olla vähän hankalia. Jos mennään sitten tähän toisiolakiin, niin siis tämähän on tavoite, että se tulisi voimaan nyt toukokuun alussa. Ja toissijainen käyttö tarkoittaa tieteellistä tutkimusta, tilastointia, kehittämis- ja innovaatiotoimintaa, opetusta, tietojohtamista, sosiaali- ja terveyspalveluiden viranomaisohjausta ja valvontaa sekä viranomaisten suunnittelu- ja selvitystehtäviä. Eli täällä on aika paljon erilaisia käyttötarkoituksia ja niihin liittyy sitten kaikkiin kyllä vähän erilaisia menettelyjä, että miten ja kuka päättää niiden käytöstä. Oma organisaatio voi tietysti vielä käyttää omien tietojensa käytöstä, että se ei suoraan tule toisiolain alle, mutta jos halutaan useamman rekisterinpitäjän tietoja, niin sitten se kuuluu toisiolain alle, että siinä menee yksi rajaus. Samoin se, että jos tehdään yksityisen toimijan tutkimukset, kuuluu toisiolain alle ja sitten myöskin, jos halutaan kantaa käyttää muistaakseni, niin se oli sitten, koska myöskin kantapalvelu on tulossa jollain aikataululla auki tutkimukseen. Nythän se on ollut vain sitä ensisijaista tarkoitusta varten käytettävissä. Ja nämä viranomaistiedot on muun muassa STM, THL, Valviran, aluehallintovirastojen, TTL, siis Työterveyslaitoksen, Fimean ja muiden julkisten sote-palvelun tarjoajien tietoja. Ja sitten tietyltä osin rajatummin Kela, Eläketurvakeskus ja VRK ja Tilastokeskus. Ja tämä toisiolain käytännön toteutus on sillä tavalla niin kuin vähän haastavaa. Tässä on hirveästi erilaisia keskusteluja. Sinkoilee päivittäin sähköposteissa, että miten sitä tulkitsette tätä ja miten sitä tulkitsette tätä ja mitähän tämä tarkoittaa ja mikä on tämän suhde nyt tietosuojalakiin tai mikä onkaan tämän suhde vaikka EU-lääketutkimusasetukseen ja voidaanko tehdä näin. Ja tavallaan nämä sinkoilee nyt nämä kysymykset niin paljon, että pitää istua vähän tarkemmin ja harkita se, että mikä se oikeasti nyt on sitten se tulkinta. Viime kädessähän se on sitten tämä toteutus, joka sen määrittelee, että saadaan niin kuin käyty rauhassa näitä läpi. Hallituksen esitys, yleensä juristeillahan on niin kuin hallituksen esitys on se semmoinen tietynlainen ensisijainen tulkintamanuaali, kun lähdetään tulkintaan. Mikäs nyt tämän pykälän tarkoitus on ollut, että mitä nyt on tarkoitettu tehdä ja muuta, mutta koska tämä laki meni tässä eduskuntakäsittelyn aikana aika tavalla uusiksi, tavoitteet säilyy, mutta se toteutustapa muuttuu aika paljon monin paikoin, niin sen takia tämä hallituksen esitys on tosi vaikea tulkintalähde. Samoin myöskin nämä yleensä käytetään sitten valiokuntamietintöjä ja lausuntoja, niin sekin on aika hankalaa, koska sinne sitten välillä kuitenkin tämmöisen tuli salassa pidettäviä STM-kirjelmiä, millä ne edelleen kehitti tätä lakia. Eli tämä on tavallaan niin kuin vähän poikkeava lainsäädäntöprosessi ollut siinä mielessä. Eli tavallaan ei ole, kun tämän lain tulkinta ei ole sillä lailla hirveän helppoa. Kaikilla meillä voi olla mielipiteitä ja tahtotiloja, että näin päin sen pitää mennä, mutta se ei kuitenkaan välttämättä ole se totuus. STM ohjaa tätä toteutusta ja valitsee johtajan. Ja tämä implementaatio on tosiaan kaiken ajan, että toivotaan, että sinne tulee hyvä johtaja. Ja alustavat suunnitelmat THL:ssä on se, että siellä on tehty jonkunnäköisiä IT-speksauksia ja määrittelyitäkin, mutta koska tähän ei ollut varsinaisesti minkään valtakunnan aloittamisrahaa eikä projektia, THL:ssä, niin tämä niin kuin lähtee tietyllä tavalla ehkä nyt sitten niin kuin alusta ainakin tämän organisoinnin suhteen. Siellä on ollut erilaisia alatyöryhmiä, missä on hallintoa ja muuta mietitty. Mutta ja IT-asioitakin ilmeisesti aika pitkällekin. Mutta lähtökohtaisesti ideana on se, että tämä neuvontapalvelu aloittaisi marraskuun alussa.
tietopyyntöjä voitaisiin käsitellä ensi vuoden alusta lähtien, ja sitten tämä varsinainen lupamandaatti alkaisi sitten vuoden kuluttua huhtikuussa. Ja sitten se lakihan edellyttää, että näitä tietoja pitäisi käsitellä tietoturvallisessa käyttöympäristössä, ellei ole jotakin erittäin hyvää ja poikkeuksellista syytä olla käsittelemättä niitä. Ja siihen tarvitaan, näitä voidaan niin kuin eri toimijoiden tietoturvallisia käyttöympäristöjä voidaan sitten niin kuin auktorisoida, että ne täyttää ne vaatimukset. Ja siihen on tämmöisiä arviointilaitoksia, jotka jollain tavalla on nyt sitten, en ihan tarkkaan tunne sitä, mutta sellaisia kuitenkin on. Tässä lain siirtymäsäännöksessä on todettu, että tämä soveltuu aikaisintaan keväällä 2021, eli siihen on niin kuin noin 2 vuotta aikaa, mikä on sinänsä ihan järkevää, koska on vaikea kuvitella, että me saataisiin sellainen rakennettua kauhean nopeasti tämmöinen etäyhteys. Mutta ei tämä tietenkään poista sitä tosiasiaa, että kyllähän jo tälläkin hetkellä täytyy, kuka tahansa käsittelee arkaluonteisia tietoja, niin täytyyhän sen käyttöympäristön olla jollain tavalla turvallinen, ettei se ole ihan mikä tahansa ympäristö voi olla. Ja tänne on tullut tänne eduskuntakäsittelyn aikana 2 uutta niin kuin tyyppiä. Täällä puhutaan tietoluvista ja toisaalta tietopyynnöistä. Ja tietolupa koskee silloin, kun halutaan käsitellä henkilötason tietoja. Ja se koskee myöskin anonymisoituja tietoja, koska katsottiin, että perustelujen tai näiden, mitä julkisuudessa esitetty perusteluja, että niihin anonymisoituihin tietoihin sisältyy niin suuri jäännösriski nykyteknologioin, että nekin on parempi pitää tuolla tietoluvan alla. Molempiin näihin tulee määräajat, mikä on sinänsä hyvä. Eli oli muistaakseni 3 kuukautta. 3 kuukauden sisällä pitää tehdä päätös, jos asiakirjat on kunnossa, ja sitten 30 päivän sisällä antaa, tai 60 päivää, niin antaa sitten sitä dataa ulos. Mutta kuitenkin muutamista kuukausista puhutaan periaatteessa, että tämä homma pitäisi saada pelittämään. On tietenkin, niin kuin ajattelee, että jos siihen yhdistellään erilaista tietoa eri toimijoilta, niin miten se oikeasti saadaan koottua ja analysoitua ja paketoitua tai laitettua sellaiseen kuosiin, että sitä voidaan käyttää, niin se vaatii nyt tosi mittavia ponnisteluja tietenkin. Se, mikä tänne tupsahti ihan viimeisenä yllärinä viime hetkellä, on tämmöinen julkaisujen tarkastus. Eli jos haluaa julkaista tutkimustuloksia ja käyttää niistä dataa, niin sitten tämä tietolupaviranomainen sitten arvioi, että onko se nyt varmasti sitten niin hyvin anonymisoitu se julkaistava data, että sitä ei vahingossakaan ketään voi tunnistaa. Ja tätä on kritisoitu, että taas nyt vähän sitten jo tieteellisen vapaudenkin vastasta tämän tyyppinen meininki. Ja tämä tietopyyntö taas tarkoittaa sitä, että se on helpompi menettely. Se koskee aggregoitua dataa, joka on siis tilastomuotoinen ja luotettavasti anonymisoitu tieto. Ja nämä on niin kuin nämä käsitteellisesti nämä 2 eri asiaa, mikä tässä toisiolaissa nyt sitten tuli. No, tämä on Sitran vanha kalvo, mutta ei tämä sinänsä ole mitenkään niin kuin heikentynyt tässä. Eli ideana on se, että voi olla erilaisia tiedonlähteitä, jotka sitten tämä palveluoperaattori tai tietolupaviranomainen hankkii, esikäsittelee ja jakaa sitten tämmöisen tietoturvallisen käyttöympäristön kautta. Ja tiedon käyttötarkoituksia voi olla monenlaisia. Ja tässä on myöskin tämä toinen kalvo niiltä, eli tätä dataa voi tuottaa hyvin monet eri tahot, biopankit, Omakanta, kansallinen terveystili. Ja sitten sitä dataa koostetaan, ja sitten viime kädessä sitä voi hyödyntää sitten niin kuin hyvin monet eri toimijat, eli tavallaan sama asia, mutta eri kuvassa. Ja ideana on siis nyt kuitenkin se, että me saataisiin tämmöinen kansallinen yksi luukku sote-dataan, joka sitten ohjaisi ja kehittäisi näitä käytäntöjä ja antaisi käyttäjää tukea. No, tämä kehittämis- ja innovaatiotoiminta herätti tämän lain hallituksen esityksen mentyä eduskuntaan paljon keskustelua, että mitä se oikein tarkoittaa, ja sitten sitä myöskin perustuslakivaliokunta kiinnitti siihen kantaa, ja sitten STM vastasi jotakin, ja loppupeleissä nyt sitten ihan viime metreillä, niin se kääntyikin sitten sellaiseksi, että kehittämis- ja innovaatiotoimintaan voi saada vain aggregoitua tilastotietoa. Et siellä niin kun katsottiin, että esimerkiksi henkilö ei voisi suostua siihen, että hänen tietojaan käytetään kehittämis- ja innovaatiotoimintaan. Ja lisäksi vielä haluttiin rajoittaa tätä, että myöskään näitä aggregoituja tietojakaan ei saa käyttää ihan mihin tahansa, vaan ne täytyy täyttää nämä tietyt sallitut käyttötarkoitukset, joita on kansanterveyden ja sosiaaliturvan edistäminen, sote-palveluiden ja palvelujärjestelmän kehittäminen, taikka sitten yksilön terveyden ja hyvinvoinnin suojelu tai niihin liittyvien oikeuksien ja vapauksien turvaaminen. Ja nämäkin on niin kuin rajattu, että mikä sitten mihinkäkin mahtuu, niin se on sitten taas jälleen kerran tulkintakysymys. No, lyhyesti, miten luvat ja tiedot saadaan tämä STM-slaideilta, eli toisin sanoen tietolupaviranomainen myöntää aineiston tietoluvan tai hyväksyy tietopyynnön ja sitten antaa käskyn palveluoperaattorille. On mahdollista, että THL tulee tämä viranomainen, niin voi perustaa sitten vielä jonkunnäköisen osakeyhtiön, joka
rupeat tarkemmin sitten pyörittämään tätä asiaa ja mahdollisesti jopa tarjoaa analyysipalveluita. Ja rekisterinpitäjillä on taas mahdollisuus saada sitten neuvontaa ja muuta tukea tähän asiaan. No sitten mennään biopankkiin lyhyesti. Nykyinen lakihan tuli siis 5 vuotta sitten voimaan, kohta 6 vuotta. Se mahdollisti laajan suostumuksen ja vanhojen aineistojen siirron biopankkeihin. Ja tätä lakia ollaan nyt uudistamassa. Siitäkin on ollut hyvin monta erilaista versiota liikkeellä, hyvin monenlaista niin kuin näkökulmaa. Kaiken kaikkiaan täytyy todeta tästä, että meillä on hyvin positiivinen näkökulma kehittää ja tukea tämmöisen positiivisen, kannustavan, mahdollistavan lainsäädännön kehittämistä. Eli varmasti tästäkin ihan hyvä laki tulee. Tämä on tulossa lausuntokierrokselle nyt toukokuussa se uudistettu versio ja se menisi eduskuntaan syksyllä. Ei oikeastaan kannata kauheasti lähteä niin kuin kommentoimaan niitä yksittäisiä ehdotuksia, koska ne on muuttunut joka kuukausi, että se ei ole kovin mielekästä. Ideana kuitenkin on se, että olisi mahdollista edelleen siirtää vanhoja aineistoja biopankin käyttöön ja sitten se, että tietyissä tilanteissa niin voisi tulla sairaala biopankkiympäristössä ne näytteet, mitä otetaan ilman mitään ylimääräistä interventiota hoidon yhteydessä, niin ne voisi olla sitten suoraan käytettävissä biopankkitutkimukseen, jolle henkilöstö erityisesti kiellä sitä. Ja tämä nyt on taas yksi sellainen asia, että mistä keskustellaan. Paljon oli vuosi sitten, kun oli GDPR tulossa voimaan, niin silloin täällä oli myös jonkunnäköinen joukkohysteria, että nyt biopankkisuostumukset on laittomia ja vanhojen aineistojen siirto biopankkiin on täysin laitonta ja meistä tehdään kantelu komissiolle ja pitää panna luukut kiinni. Mutta kyllähän tosiasia nyt oli se, että biopankkilaki jo takasi näytteenantajille GDPR-mukaiset oikeudet. Eli se biopankkilaki oli ihan hyvin edistyksellinen tässä mielessä, että siellä oli paljon läpinäkyvyyttä tukevia säännöksiä, tiedonsaantioikeuksia, mahdollisuus peruuttaa, rajata, oikeus tulla unohdetuksi. Eli nämä kaikki periaatteet oli siellä jo. Ja sitten jos mietitään sitä, että milloin suostumus on riittävän yksilöity ja selkeä, niin mielestäni se laaja suostumus on ihan pätevä. Siinä oli paljon informaatiota. Ja sitä myöskin VP29 on todennut, että kaikkia informaatiota ei tarvitse antaa suostumusta pyydettäessä, vaan sitä voi antaa myöhemmin esimerkiksi verkkosivuilla. Ja tähän ainakin itse sitten tukeuduin kovastikin. Ja nyt sitten, mistä puhutaan paljon, on nimenomaan se, että suostumus ei enää voisi kuitenkaan toimia käsittelyperusteen ainakaan niin kuin sairaalaympäristössä sen takia, että tämä suostumuksen aito vapaaehtoisuus hoitotilanteessa puhututtaa. Eli tämä on varmasti se asia, mitä ei voida. Olen osannut paljon viestiä ihan korkeammalta oikeustulkintataholta, että tämä ei enää kuulemma toimisi. Mutta ei se mitään. Nythän biopankkilakin ollaan sitä rakentamassa muu käsittelyperuste. Että se ei olisi vain suostus, vaan se olisi suoraan sitten lakiin perustuva yleinen etu ja muuta. No sitten vielä lyhyesti genomilaista. Mä katson paljon, mulla on aikaa. Hiukkanen. Mikko oli vähän myöhässä, niin ehkä mä käytän sitten 5 minuuttia. Genomilaki on kanssa tulossa nyt lausuntokierrokselle jo tässä kuussa. Saamieni tietojen mukaan. Me ollaan THL:ssä valmisteltu näitä laatuun ja prosessiin liittyviä määrittelytyötä yhdessä CSC:n ja muiden kansallisten toimijoiden kanssa, FIMin kanssa, ja mietitty, mitä kaikkea siinä pitää tehdä. Ja samoin, niin tämä olisi nyt tulossa sitten. Ja tätähän on, niin kuin STM on paljon viestinyt tästä jo, heillä on omat verkkosivut, missä kerrotaan genomitiedon käyttämisestä yhteiskunnassa. Ja tämä on edelleen olemassa oleva informaation lähde genomikeskuksen valmistelusta. Ne tavoitteet on edelleen ihan samat, mitä ne oli silloin aikanaan. Ja genomilakiehdotus on myöskin osa tätä hallituksen kasvustrategiaa. Se on yksi sen kärkihankkeista, perustuu genomistrategiaan. Ja ehdotus on, ihan kuten tämä tietolupaviranomainen, niin myöskin genomikeskus tulisi THL:ään omaksi viranomaistoiminnoksi. Ja siellä tulisi genomilakiin tulisi tallennusvelvoite terveydenhuollon toimijoille sekä biopankkeille. Eli raakadata pitäisi tallettaa genomikeskukseen. Se on toisaalta myöskin mahdollisuus, eli silloin siellä genomikeskus tarjoaa sellaisen hyvän alustan, mikä se data voidaan raakadata tallettaa. Ja sitten sitä voidaan niin kuin jokaisella sitten biopankilla, esimerkiksi olisi siellä sitten oma siilo, missä se oma data olisi. Mutta ideana on se, että genomikeskus voi hyödyntää sitä raakadataa ja kehittää sitä kansallista referenssitietokantaa. Ja genomikeskuksen yleinen tehtävä on edistää genomitiedon käyttöä yhteiskunnassa, lisätä siihen liittyvää ymmärrystä, olla sellainen asiantuntija, ohjaaja näitä käytäntöitä, mitä nyt kovasti on erilaisia virityksiä genetiikankin sektorilla, että se olisi se asiantuntijaresurssi, joka osaisi niin kuin ohjata osittain genomikeskuksen henkilöstöllä, jota on kaavailtu, että se olisi 25 henkeä ehkä, mutta myöskin verkostomallilla, että hyödynnettäisiin koko tämä valtakunnan asiantuntemus tällä sektorilla eri työryhmissä esimerkiksi.
Ja yksi tärkeä tavoite on saada tällainen kansallinen genomitietokanta, missä olisi sitten suomalaisten asukkaiden referenssitietokanta, niin kuin on tämä sisutietokanta tai muu, että mitkä on täällä, niin kuin voisi katsoa siellä yleisimmin esiintyviä tiettyjä variantteja ja etsiä niitä, hyödyntää niitä sitten eri tarkoituksissa. Ja myöskin luoda mekanismi ja malli siihen, että miten genomitiedon käyttöä niin kuin lähdetään rakentamaan terveydenhuollon toimintaan. Että ideana olisi se, että vaikka terveyskeskuslääkärille, kun hänelle tulee potilas, joka joskus hänen datansa on joskus genomikeskuksessa käynyt, niin sitten olisi ruudulla valo, että tästä potilasta on genomitietoa, vaikka farmageneettista tietoa, ja sitten hän voisi katsoa, että jahas, että kun hänellä on tällainen variantti täällä, niin hän tarvitseekin tätä lääkettä huomattavasti enemmän, tai tämä lääke ei sovi hänelle ollenkaan, ja tavallaan tähän pitäisi luoda semmoinen helppo malli, millä saataisiin jalkautettua tämä genomitiedon käyttö ihan semmoisissa selkeissä tapauksissa. Ja tämä edellyttää tietysti sitä, että silloin genomikeskuksella on riittävät resurssit pohtia näitä asioita. Ja genomikeskuksen perusta olisi siis biopankkien ja terveydenhuollon raakadata, joihin liitetään laatu- ja metatietoa. Ja se on just se työ, mitä me nyt tehdään, näitä määrityksiä siitä, että mitä kriteereisiin täytyisi olla. Genomikeskus ei itse siis tee minkään valtakunnan geenitestejä, sillä ei ole omaa labraa, se ei käsittele näytteitä, ei koordinoi tutkimusta. Tutkimus edelleen menisi, vaikka siellä olisi biopankkien dataa genomikeskuksessa, niin se menee edelleen muiden lakien kautta. Ja siellä ei ole muuta kuin ihmisen genomitietoja, mutta tavoite on, että jossain vaiheessa olisi syöpägenomiikkaa. Ja siinä se taisi nyt kahlata nopeasti läpi nämä ehkä. Niin kuin. Ja se mun täytyy sanoa vielä tuosta niin kuin genomikeskuksen osalta, että myöskin genomikeskuksen tavoitteena on mahdollistaa se, että niitä tietoja, mitä siellä on siellä genomikeskuksessa, että niitä voitaisiin tietyillä edellytyksillä käyttää sitten tutkimukseen, jos ei henkilö sitä kiellä. Että nythän on tarkoitus omakantaan saada sellainen systeemi, että henkilöt voi sinne panna kieltoja, että mihin heidän tietojaan saa käyttää ja mihin ei. Kiitoksia. Tässä oli lyhyesti.